Moi, täällä on Bin. Mä teen kirjoittaminen ja tekstin ymmärtäminen ja sain tulokset. Ajattelen, minä teen todella paremmin kuin ensimmäinen kerta, jossa on noin 2 kuukautta sitten. Mä osan nyt enemmän sanoja ja fraaseja, mutta minulla on vielä ongelma. Ensinnäkin minun kielioppi on joskus vaara, eli kautan vaarasanoja vai sanayhdistelmä. Toinen ongelma on aikahallinta. Kautan paljon aikaa ajatella kirjoittaminen testissä. Ja viimeinen homma on vaikea sanoja. Tekstin ymmärtäminen testissä on aina vaikeammin teksti, jossa on paljon uutta sanoja ja minä en tiedä, mitä se tarkoittaa. No, ensi videolla minä yritän kertoa, miten fiksata on minun ongelmia. Ja katsotaan.